Moikka moi! Moikka kaikille ihmisille siellä ruudun takana. Nyt me käydään liigan välierät läpi. Let's go! No niin! Eli nyt käynnistyy liigan välierät ja me käydään Jerryn kanssa vähän läpi niitä, että mitenkä ne tulee eteneen. Ai, sori, mun täytyy muuten. Ei olla vielä tallissa. Ajata. No niin, nyt ollaan valmiita. Eli, käydäänkö alkuun vähän puolivälierä-sarjaa läpi? Juu, voitais käydä. No, aloitetaanko me siitä isoimmasta ylläristä? Ilves Kalpa. Ilves lomille ja Kalpa jatkoo. Yllättikö? No, kyllä vähän yllätti. Hyvä, mullakin. Näin sanoa. Joo, oli se iso ylläri, mutta sanotaan näin, että kertoo tämän vuoden liigasta, että ylläreitä tapahtuu ja taisi olla tuo Ruotsin puolella samalla lailla ykkönen ja Joo, ykkönen out. ykkönen laulu 4-0 vielä. Ketäs siitä sarjasta nostaisit käydä nopeasti läpi vaikka noin puolivälierät? Tai molemmista yksi niin. Ota molemmista yksi semmonen, kuka pisti silmään. No Kalpasta kyllä pisti Oliver Kapanen, niin kuin ei voi muuta sanoa. Niin, joo. Entäs sitten Ilveksen onnistuja? No Ilveksestä oli mun mielestä niin kuin näky ja silleen oli niin kuin ihan hyvä, ei saanut paikoista oikein sisään, mutta oli niin kuin kiekossa sen näki Koditsekin Peter. Koditsekki oli sun mielestä. Okei. Jos mä sanon siitä sarjasta, niin mä sanon, että joka pisti Kalpalta silmään, niin no okei, kyllähän Mäenpää pisti sen. Ja sitten täytyy kyllä toi Lantta sanoa. Tässä painaa pari. Lantta yllätti. Joo, kyllä. Sillähän oli vaan. Sillä oli vähän runkosarja ollut. Ei ollut niin sanotusti kiikareilla siinä sarjassa. Ilveksestä mä sanoisin, että onnistuja. Kyllä mä sanon maalivahti ehkä. Maalek vai kunnes? Niin, maalivahti ehkä. Mutta se siitä sarjasta. Kalpa jatkoo. Sitten loput sarjat. Hifki-Pelsu. Aika tiukka sarja. Hifki vielä käänsi, se oli jännä sarja. Ja ihan niin kuin mä olisin Hifkinä niin kuin ylpeä. Joo, kyllä. Ja totta kai me ollaan Jorin miehiä niin kuin. Ei, se oli Vellu, mutta missä me. Jori siellä, meidän takana. Siellä, niin ollaan Jorstin miehiä ja ei mitään. Hifki teki sitä vielä hienon sarjaa ja niin kuin Nemo Nieminen joskus sanoi, että paras 7 sarjassa aina parempi joukkue menee jatkoon. Mä sanoisin onnistujaksi Pelsulta Lasse Brygman. Joo, mä olisin sanonut tuon Brygmanin. Se on jotenkin, se erottuu siellä joka vaihdossa niin kentällä ehkä. Hifkiltä ehkä, ja siinä oli aika monta hyvää. Ehkä Juha Jääskä, se teki aika monta pistettä. Joo, ja sitten kyllä playerissa aina ne duunarit erottuu. Mutta kyllä mä silti nostan, että kyllähän niin kuin Jorstin kanssa kaatui saappaat jalassa. Jep. Joo, sitten. Mikäs sitten oli? Jukurit Kärpät. Tänään Tepsi Tappara. Kumpi? Otetaan Jukurit Kärpät. Okay. Mitäs se? No, oli tiukka sarja ja Jukurikki sai aika hyvin käännettyä, mutta kutospeliä meni. Kyllä mä sanon, että Jukureitten onnistujani Pekka Jormakko. Ja Puistola. Ne pistää itselle. Mä oon oikein katsottu sitä sarjaa. No mä oon kattonut koosteita ja muuta. Kyllä mäkin koosteet katon. Kyllä mä sanoisin ehkä Ruusulla oli hyviä ja huonoja päiviä. Ja sitten jotakin. Ehkä se Jouramakka. Joo. Kärpiltä mulla täytyy sanoa, että kyllä Turunen on aika liekeissä. Että no, kun sä pistät Torosen, niin mä pistän Koivus. Toinen hyvä. Ja sitten kyllähän aina mörkö on aina mörkö. Kevään peli. Oliko 0+1 vaan? Oliko vaan 0+1? En ole varma. Ei tarvitse maalia eteen. No ei, mutta tiedätkö mitä? Niin. Ne ei ollut vielä ne ratkaisupelit. Niin. Sitten viimeisenä vielä, niin kun mennään se välieri. Tepsi Tappara. Tepsi Tapparasta. Mä sanon, että täytyy sanoa, Tepsi teki siitä kuitenkin ihan tiukan sarjan. Ei ollut mikään läpihuutojuttu. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että tosta tulee aika pelimies tosta Marjalasta. Joo, ihan hullu. Niin, se oli niinku. Mä sanon ei niinku siinä on niin monta vaihtoehtoa. Sä pistät Marjalan, niin mä pistän Marjalan. Kumpi?
Mä oon niinku Jyrkens ja Nurmen värellä. No, mutta hyviä vaihtoehtoja molemmat. No kyllä mä sanon Jyrkens. Joo. Vanha Tapparan mies. Ja kyllä Nurmikin erottuu. Joo. Että Kyllä se erottuu niin kyllä. samaa paikoista tekee. Ja hämmentäjä. Toi Tapparalta mä nostan Levtsi. Levtsi Tanus. Helkku. Mm. Ja Mä pistäisin myös Tapparalta toi oli ihan ollut. Toi oli kumpaa mä nyt mietin? hyökkääpakki. Juoleli. Juoleli. Se oli ihan nice mun mielestä. Joo, kyllä. Pikkasen kirpasee kai se Vitkoskin menetys. Joo. Se vähän... Kyllä pitäisi niinku pelaako se tänään? Ei pelaa. No, Mutta ei mitään. Mennään seuraavaan kyllä osioon. se näissä playereissa vielä vähän. No toivotaan. Se olisi niinku kova luu sinne takalinjalle, mutta mennään seuraavaan osioon, eli välieräparei. Joo. Eiks niin? Jep. Let's go. No niin, sitten mennään niihin välieriin. Aloitetaanko Pelsukärpät? Pelsukärpät sarjalla. Onko se Pelsukärpät? On se. Pelsukärpät. Ei ole Kärpät. Pelsukärpät. Eli Jerry, sun veikkaus, miten sarja päättyy monessa ottelussa? 4-3 jommalle kummalle. Mä olin sanomassa ihan samaa. Mutta mulla ei pääty 4-3, vaan mä veikkaan, että mä päättyy 3-4. Ei Kärpät. Game 7 ja Kärpät finaali. 3-3 ja sitten ratkaisu. Mä en sano kummalle. Onko sä samaa mieltä? Sun pitää heittää jompikumpi, mutta sä oot sitä samaa mieltä, että Game 7 mennään. Tuu. Mä Okei. sanon ehkä Pelikas. Pelikas, okei, hyvä. Sitten heitetään tähän molemmilta joukkueilta 3 pelaajaa, ketä seurata. Vuorotellen sanoisi ekan pelaajan. No sanotaan aika kaikki Pelsun pelaajia. Joo, se on. Mä sanon, ottakaa se Brykmanni. No, mäkin sanon Brykmanin itse asiassa. Okei. Sitten mä sanon Pelsulta toisena, niin no Ryan Lash. Mä sanon Veri Bena. Ben Blah. Joo. Hyvä valinta. Sytyin viime vuonnakin Blahdin otteisiin. Todella hyvä hankinta tähän kellaan. Finaalissa. Viime vuonna. Välierässä Ilvestä vastaan se teki ne Niin, teki joo, mutta se oli hyvä myös niissä finaalipeleissä. Teki yhden maalin. Ei katsota aina maaleja. Joo, jatka. Sitten, niin sun toinen oli se. Joo, mä sanon kolmantena, niin... Kyllä mä sanoin, että se on se Pelsun yksi kenttä ollut kova, eli Brykman, Lassi ja Carlsson. Eikö se ole ollut? Mä en sano kumpaakaan Lassia tai Carlssonia, mä sanon Juha-Matti Aaltonen. Hyvä poiminta. Juhis sieltä kolmantena. Okei, sitten Kärpiltä. Vai onko se Jämseen loukissa? Mä en itse asiassa... En mä ole ihan varma. Jämseen tai Aaltonen. Okei. Sitten Kärpiltä 3. Mä voin aloittaa. Joo. Hei. #pitkä matka. Kevään miehiä. Mörkö. Mörkö Marko. Mä aloitan sillä Koivusella. Koivusella, okei. Mä lyön siihen seuraavaksi sitten Kemppainen. Mörkö. Okei. Sanotaan sitten multa vielä, että no Turunen on aika helppo valinta. Joo, Se on mä sanon nyt Turusta. No niin, mä haluan sanoa jonkun muun. No niin. Arttu Hyry. On ollut todella hyvä pelaaja. Pitäis me sanoa tähän vielä, että Kukkolassa. Joo, Niin? Kokkolassa. Ja sä sanoit, että 4-3 Pelsulle Game 7 mennään. Mä sanoin Sä sanoit Kärpille. Mä sanoin, että sä sanoit. Toinen. Niin, joo. Ei mitään. Tiukkaa sarjaa odotellaan ja mennään seuraavaan sarjaan, eikö niin? Juu. Let's go. Ja sitten Tappara Kalpa-sarja. Mitä mä sanon, että pakko vetää kotiin päin ja Kalpa on ollut loistavaa kiekkoa keväällä ja muuta, mutta mä sanon 4-2. 4-2. Ihan sama vasta. 4-2 Tapparalle sarja. Ja voi olla, sanotaan näin, että jos sinne mennään sillä asenteella, että finaaliin mennään, niin nuha tulee, että pelata pitää. Tulee tiukkoja pelejä. Ja ei mitään. Aloitetaanko Kalpan? Mä aloitan nyt. Joo, aloitetaan Kalpan pelaaja, ketä seurata. Otetaan helppo tosta Juuso Mäenpää. Juuso Mäenpää.
pakko minun sanoa sama. Mä sanon kanssa, että yhtenä ketä seurata, niin Mäenpää. Todella hyvin pelannut. Oliver Kapanen. Kapanen, joo. Mä sanon että mä sanon sen Lante siihen toiseksi. Mä pistän siis, mä oon nyt ihan ton välieräsarjan. Mun mielestä ihan helkutin iso kehitys tuohon puolivälieräsarjan runkosarjasta. Saku Salmela. Saku Salmela, joo muuten. Oli muuten esillä. Tuo oli muuten hyvä poiminta. Pisti todellakin Mutta mulla olisi niinku ihan 5 muuta jo. Joo, ei siis Okani oli hyvä. Joo. Toi Rissanen, Räsänen, Lantta justiin, Kartneri, Simon Taival. Siinä on niinku ihan helkutin monta hyvää. Joo, mä sanon sen kolmantena sen Simon Taival. Otetaan kotia päin sen verran, mutta niin kuin sanoit, hyvin sanottu, yhdellä ketjulla sä et keväällä pärjää. Et siellä tarvii useampia kavereita. Eiks niin? Jep. Ei se playerissa pelataan se tehokenttä pois, niin se menee aika helposti. Sä tarvit neljää ketjua playereissa. Ainakin se on mun näkemys. Mennään sitten Tapparaan. Aloita sä tällä kertaa. No mä aloitan sillä helpolla, eli Helkku. Helkku on tärkeä rooli. Sovitaanko, että sanotaan nyt eri? Sanotaan eri, joo. Anton Levtsen. Okei, mä sanon toisena sitten Tanus. Playerien mies Vellu Savinainen. Kyllä, hyvä poiminta. Mä otan kyllä sieltä sitten kolmantena. No Konnakin on hyvä vaihtoehto, mutta No perhana, kun mun pitää sanoa yksi muukin. No ei se mitään. Mutta mä sanon, että Vittasmäki. Mitä? Tekee näkymätöntä duunia. No niin, nyt mulla on paha, kun mä sanon. Ai saakeli. Mulla on nyt vaihtoehtona tää mun takana oleva Keskinen ja sit Konna. No molemmat on hyviä vaihtoehtoja. Et mene metsään, sanot kumman tahansa. Mä sanon molemmat. Onko samaa mieltä, että molemmat pystyy ottaa naksun lisää? Joo, mä tiedän. No. Kestiola. No niin, se rupesi siihen taas. Mutta, mennäänkö me näillä eteenpäin? Juu, pitääkö leikkaa vielä molempien pelien tämän päivän tulla? Tämän päivän tulokset vielä. Mä sanon, että tänään Nokia-areenalla Tapparalle 4-2. Mä sanon Tapparalle 3-1. Okei, ja sitten Pelikans Kärpät tänään, niin mä sanon, että siellä tulee heti ryöstö 2-3 Kärpille jatkoajalla. Mä olin sanomassa 3-2 jatkoajalla Pelsu. No niin, siinähän meillä sitten on ne. Eiks niin? Niin on. Otetaan tuohon loppuun vielä. Hei, hienosti meni. Suoli Jero tähän loppuun vielä jotain. Pistäkää kommentteihin, että mitä mieltä te olette näistä liigan välieräsarjasta, miten päättyy pelit. Ja sitten tilakkaa meidän kanava, tykäkkää tästä videosta, pistäkää kello päälle, tiedätte koska tulee tähän kanavalle sisältöä. Ja sitten vielä, että kommentoikaa, mitä haluatte meidän tekevän. Niin, mitä ruvetaan kuvaa jatkossa, koska nyt me ruvetaan tekemään meidän omaa kanavaa. Jep. Tohon. Ja ei muuta kuin hyviä pelejä ja moi moi.